Moikka! Hei, ihan mahtavaa, että mä sattumalta törmäsin teidän ilmoitukseen eilen. Mä olin tulossa just koululta haastattelemassa kuudesluokkalaisia yhteisöllisyydestä ja siitä, miten ne kokee oman paikkansa tässä meidän paikallisyhteisössä. Ja se oli ihan tosi kivaa ja mielenkiintoista. Ja mä toivoin, että aukeisi joku semmoinen paikka, missä pääsisi enemmän jalkautumaan just nuorten ja nuorten aikuisten maailmaan. Mä oon tehnyt semmoista luovaa ja toiminnallista ryhmätoimintaa nyt opiskelijoille, jotka kärsii yksinäisyydestä ja sosiaalisesta jännittämisestä ja ennakkoluuloista. Ja yrittänyt vahvistaa solidaarisuutta ja uskoa elämään ja toivoa. Ja sitten mä oon tehnyt aikuisten kognitiivis-analyyttistä lyhytterapiaa ja kirjallisuusterapiaa, mutta lasten kanssa toimimista mä oikeasti kaipaan ja sitä, että pääsis ulos maailmaan. Ja osaksi jotain semmoista porukkaa, jossa on samantyyppinen tekemisen meininki ja halu luoda jotain uutta, uusia tapoja kohdata ja vaikuttaa tulevaisuuteen. Ottakaa mut mukaan.